Tervehdys ihmiset. Tänään on ohjelmassa jotakin ihan muuta. Mä nimittäin olen aikeissa pistää nörttivärin päähän, eli toisin sanoen värjätä tukan violetiksi. Ja mulla on värinä nyt tämmönen Killstar-merkkinen Coven All Seeing Die värissä Gothic Grape, joka on tommonen tosi kaunis tumma violetti. Ja mulla on aikaisemmin ollut tätä väriä päässä, semmoset pienet tehosteraidat täällä mun alahiuksissa. Mutta mulla on nyt, tiedättekö, tänä syksynä sellainen fiilis, että mä haluan kokeilla ihan uusia asioita. Jotenka, koska mä tulin hommanneeksi tätä väriä nyt useamman paketin tämän valmistajan alennusmyynnistä, niin mä päätin, että mä haluan pistää koko pään tällä. Ja mulla on edellisen kerran ollut yhtään minkäänlainen shokkiväri päässä, siis varmaan 15 vuotta sitten. Eli mä en todellakaan harrasta tämmöisiä erikoisia hiusvärejä. Ja ylipäätään mä lopetin hiusten värjäämisen kokonaan monta vuotta sitten. Mutta nyt musta tuntuu, että nyt mä haluan tehdä asioita vähän eri tavalla. No niin, eli nyt mä oon askarrellut muovipusseista tällaiset suojukset tähän itselleni. Ja mulla on alla pierupaita, eli tämmönen paita, josta ei haittaa, vaikka siihen menee väriä. Ja mä aloitan tämän homman nyt blondaamalla mun koko pään. Ja mulla on siihen tätä varten nyt tällainen Schwarzkopfin sävy 101, eli silver blonde. Hopea blondi. Ja mä teen tämän sen takia, koska noi kaikki tollaset shokkivärit vaatii alleen blondauksen, mikäli sä haluat siitä yhtään saman sävyisen kuin mitä niissä valmistajan mallikuvissa on. Ja mä oon tätä samaa väriä kokeillut kerran semmoiseen hiussuortuvaan, jota mä en ollut blondannut. Ja tän on tosiaan tarkoitus olla tällainen tumma violetti, mutta ilman blondausta, niin tästä tuli enemmän punainen kuin violetti. Et silloin oikeasti merkitystä, että ne hiukset on blondattu ensin, kun niihin ruvetaan mitään väriä laittamaan, niin mä pistän nyt hanskat käteen ja rupeen blondailemaan. Katsotaan, mitä tästä tulee vai tuleeko yhtään mitään. Okei, mä kieltämättä blondaannuin kyllä melkoisesti. En odottanut, että tää ihan näin voimakkaasti poistaa multa värin. Tää on tosi paljon voimakkaampaa kuin toi edellinen aine, jolla mä blondailin mun hiuksia. Mä näytän ihan joltain leffahahmolta ja joltain Draco Malfoylta tai jotain. Mutta joo, mulla on nyt tässä jo valmiina kaikki nää suojaukset laitettuna. Nyt mulla ei ole paitaa päällä, koska tämä varsinainen väriaine tai hiusväri väriää ihan kauheasti, niin mun paita on pilalla sen jälkeen. Ja muuten, jos sulla on kylppärissä matto, ota se pois ennen kuin rupeat värjäämään, koska mun matto on nyt pilalla siitä blondausaineesta, jotenka nyt mä käärin sen pois ja laitan kokonaan. Että jos tähän nyt väriä tippuu, niin se tippuu sitten tuohon maahan ja mä saan sen pestyä siitä. Ja yleensä kun ruvetaan värjäilemään tuollaisilla voimakkailla aineilla, niin aina suositellaan, että laitetaan vaseliinia tiettyihin kohtiin ihoa, koska se suojaa sitä ihoa. Mä laitoin jo tänne niskaan ja sitten kaulaan, mutta mulla ei ole vaseliinia, jotenka mä laitan tämmöistä jotain
body butter, tämmöstä, joka on tämmöistä tosi paksua voidetta, niin toivottavasti tämä nyt vähän se auttaa, että mun otsa ei ole sit ihan violetti kohta. Toivotaan parasta. By the way, fun fact. Mun transaikoina mulla oli yleensä aina tämän värinen tukka. Eli mä tykkäsin platinablondata mun hiuksia joskus vuosia sitten. Koska tämmönen supervaalee, niin on kyllä mun suosikki hiusten väri. Mut sit mä yhdessä kohtaa lopetin sen kokonaan ja sitten detransitiossa mä päätin, että mä yritän hyväksyä itseni kokonaisuudessaan myös mun hiusten värin. Jotenka sen takia mä oon ollut nyt tosi monta vuotta tässä kohtaa värjäämättä mun hiuksia. Eli lähdetään nyt sitten värjäilemään liilaksi kivasti. Ja by the way, mä huomautan tässä kohtaa, että mä en tällä videolla suosittele sua ostamaan tätä väriä. Mä nyt sen takia itse käytän tätä, koska mulla tosiaan on tätä 3 pakettia, jonka mä hommasin tämän valmistajan alennusmyynnistä, koska tämä valmistaja tekee myös vaatteita, ja tämä on ihan mun suosikki vaatemerkki, niin mulla on nyt tätä ihan sikana, jotenka mä haluan käyttää tämän pois, mutta tämä ei ole kovin hyvää hiusväriä, koska tämä päästää väriä ihan kauhean paljon. Joudun laittamaan esimerkiksi jonkun sellaisen tyynyliinan, joka ei haittaa, että se menee nytten sitten huonoksi, koska tästä oikeasti lähtee ihan hirveästi väriä. Eli tämä ei ole tämän tuotteen suositteluvideo. On olemassa paljon shokkivärien valmistajia, joilla on toi parempi laatu heidän tuotteissa. Että jos haluat värjätä hiukset liilaksi, niin käytä jonkun toisen valmistajan ainetta. Värit on päässä, mutta huomaat ehkä, että mä en osaa tehdä tätä siististi, koska mulla on tosiaan edellisestä kerrasta joku 15 vuotta, enkä mä silloin nuorenakaan nyt mitenkään älyttömän usein näitä värejä päähän laittanut. Että niska on kiva, kivan näköinen. Tämä ei välttämättä ollut kauhean hyvä idea. Mä näytän ihan joltakin TikTok-videon muusulta tai sitten semmoiselta perus anime-tapahtumien kävijältä. Ja nyt jos mä menisin johonkin Pride-kulkueeseen, niin sulautuisin joukkoon oikein mukavasti ja kukaan ei osaisi epäillä yhtään mitään. Kunnon varoitusväritukka. Lisäksi se värjäysprosessi itsessään oli aivan kamalaa. Siis kertokaa te ihmiset siellä, jotka värjäätte hiuksianne tosi usein, kuinka ihmeessä te oikein kestätte sitä, kun siis mä tiedän, että on olemassa sellaisia ihmisiä, jotka vaihtaa heidän hiustensa väriä jopa siis kerran viikossa, mikä on siis ihan älyttömän usein. Ja jotkut niistä ihmisistä, ketkä mä tiedän, niin he tekee jopa sellaisia todella rajuja värinmuutoksia tyyliin, että
mustasta valkoiseksi tai valkoisesta mustaksi. Eli hehän joutuu tekemään sen värin poiston sitten joka kerta. Ja hyi, että nämä aineet haisee. Siis ihan silmissä kirveli se valkaisuaine, kun se oli niin voimakasta. Ja lisäksi mun kylppärin matto tuhoutui ja mä jouduin lopulta jynssäämään koko kylppärin, ihan siis lattiaa, lavuaaria ja vessanpönttöä myöten, koska tämä violetti väri niin roiskui sit lopulta ihan joka paikkaan ja sehän tarttuu niin kuin kaikkiin pintoihin, mihin se osuu. Se ihan järkyttävä operaatio. Mulla meni sillai alusta loppuun monta tuntia, että mä pääsin niin kuin tähän pisteeseen asti. Ja lisäksi mun hiuksista tuli aivan järkyttävän kuivat, siis ihan niin kuin siis niin kuivat, että ihan ällöttää koskee, niin mä laitoin tähän sellaisen todella rajun öljyhoidon, että tästä tummasta väristä nyt näkyy vähän huonosti, mutta tämä on pikkasen öljyinen tämä tukka, enkä aio nyt pestä hetkeen, että tämä saa olla tämä ylijäämä öljy tässä. Niin laitoin siis sellaisen tosi rajun öljyhoidon, mutta vielä senkin jälkeen tämä oli tosi kuiva, joten mä laitoin lisää öljyä. Ja mulla on sellaista aika stydiä hiusöljyä, jota mä normaalisti laitan pelkästään latvoihin, ja se on siihen todella hyvä tuote, mutta siinä on hajustetta siinä tuotteessa, ja nyt kun mä laitoin sen koko tukkaan, hyi, että tää haisee, siis ihan niin kuin pään särky tulee, kun haisee niin kauheutta. Että paljon hiuksia ne värjäävät ihmiset, kommentoikaa tonne alas ja kertokaa, että miten ihmeessä te oikein kestätte tätä prosessia, tää oli ihan hirveetä. Että en niin kuin todellakaan varmaan enää ikinä valkaisen mun tukkaan. Tämä oli ihan... Ja tämä väri onnistui tällä kertaa. Tämä on nyt justiinsa sen värinen, mitä siinä pakkauksessa sanottiinkin, että tästä pitäisi tulla. Kun aikaisemmalla kerralla, kun mä värjäsin tosiaan pelkästään tänne sellaisia raitoja, niin mulla ei ollut läheskään yhtä stydiä valkaisuainetta kuin nytten. Ja se ei vienyt sitä mun hiuksen omaa väriä tarpeeksi pois, niin mä sain sellaisen aika punaisen lopputuloksen, niin nyt tää on kyllä just tällainen ametistin liila, mikä tän oli tarkoituskin olla. Ja onhan tää väri tosi nätti, siis violetti on yksi mun suosikkivärejä ihan ehdottomasti, että on tää värinä siis todella kaunis, mutta en mä nyt tiedä sopiiks tää mulle ollenkaan. Mutta en todellakaan tee tähän enää värinpoistoa uudelleen, eli ollaan nyt sitten varoitusväritukkaisia nyt sitten jonkin aikaa kivasti. Mutta siis tämä on onneksi vaan kevyt väri, eli tämä peseytyy kyllä pois jossain kuukaudessa tai puolessa toista kuukaudessa. Tosin mulla on vielä sitä väriä jäljellä kokonainen pullo, ja mä alun perin ajattelin, että mä uudelleen sävytän tämän ainakin kerran. Mutta nyt mä en ole ihan varma, että mulle ehkä menee nyt hetki tottua tähän väriin. Kertokaa te siellä katsojat, kommentoikaa alas, mitä te olette tästä mieltä. Sopiiko tämä väri mulle ollenkaan? Onko tämä ihan kauhea? Vai joo. Mutta mulla ei nyt tänään tällä kertaa muuta. Ja jos sua kiinnostaa, että mitä väriä mä nyt tarkalleen ottaen laitoin tähän, niin mä linkkaan sen tuotteen tohon alas, jos se on vaan vielä myynnissä sillä valmistajalla. Mutta mä muistutan tässä kohtaa, että tää ei ole tämän tuotteen suositteluvideo, kun tää ei ole laadukas väri. Eli tää päästää väriä vielä parin pesunkin jälkeen, eli sun kaikki vaatteet, tyynyliinat ja sellaiset, niin tulee värjääntymään violetiksi. Niin, jos sä käytät tätä väriä. Eli älä osta sitä tuotetta. Jos sä haluat värjätä hiukset violetiksi, niin käytä jonkun toisen valmistajan tuotteita. Et löytyy kyllä vaihtoehtoja, sellaisia, jotka ei päästä väriä. Mutta mulla ei muuta. Jatketaan tästä. Kiitos ja näkemiin.